Laitan ton rekordin päälle, niin Hyvä, Hulu, kiitos. hyvä kuuluu, joo. Oliko sulla työpäivä tänään? Mulla ei ole. No, Joo, koska okei. jo nakko. Ai niin, nyt on joo. Täällä oli, mä olin käymässä päivällä tuolla kaupungilla ja ainakin bussit kulki ihan normaalisti. Että se on yllättävää, että kuitenkin sitten aika hyvin pääsi liikkumaan. Ihan oikeastaan normaalisti. Moi Maira, oletko ekaa kertaa? Moi! Juu, No ensimmäinen niin, kerta. joo, tervetuloa. Mä yritän selvitä, miten tämä sumit toimii. Joo, Tai niin. sumimaan. Ihan hyvin toimii, mutta jos et tykkää, että sun videokuva näkyy, se on paljon mukavampi, että on videokuva, mutta jos et tykkää, kun me laitetaan sitten kohta, kun aloitetaan, niin mä laitan siitä eteenpäin tuonne YouTubeen, niin sit voit laittaa kameran kiinni. Ja Okei, joo. saa vaihtaa myös nimen, jos ei halua olla tunnistettava. Niin mä aina No, yritän muistaa sanoa. ei mua haittaa. Joo, Se on ihan se on ok. aina. Mutta se on hyvä vinkki ja hyvä neuvo. Kiitos. Joo, tai täytyy tietää, että saa valita. Joo. Mielellään saa olla auki ja omalla nimellä, mutta ei tarvi. Se on oma valinta. Okei. Okei, joo. Joo. Mutta on tosi mielenkiintoista nyt jutella sun kanssa Okei. kasvokkain, kun olen katsonut vain sun videoita. No niin, tervetuloa. Kiitos. Hyvä. Joo. No, sitten Remia on siellä myös. Moi Remia. Moi, moi. Et ole nukkumassa vielä. Ei, mä odotan sinne tunti. Joo, olisiko parempi, että tunti olisi vähän aikaisemmin kuin... Joo, joo. Se Joo. on keski, joo, Intiassa. Niin, joskus mulle sopii kyllä aikaisemminkin, että täytyy miettiä nyt, että ehkä tämä vuosi mennään näin, mutta täytyy miettiä sitä, että onko joku toinen aika parempi. Mulla yleensä, kun mulla on päivällä muita töitä, niin tämä ilta on ollut hirmu hyvä, mutta se voi olla joku toinenkin. Joo, no. Sitten siellä on Mila myös. Moi Mila, tervetuloa. Moi, opettaja, kiitos. Ilta. Joo, ilta meilläkin on, mutta tosiaan Joo. Intiassa on jo ihan yö. Joo. Joo, onko kaikki hyvin? Joo, Onko? kaikki hyvin. Ja tänään minulle ei, I mean, meillä ei ole harjoittelupaikkaa, koska siellä on lakko. On lakko, joo. Joo, on lakko, joo. Joo. Joo, no sitten toivottavasti lakko ratkeaa nopeasti. Joo, Joo, toivon, joo. lakko, työn seisaus tai lakko, työtaistelu, sellaisia Joo. asioita. Joo. Tuleeko teille sitten informaatio, milloin saatte tietää, milloin jatkuu työt tai työharjoittelu. Tiedätkö, menetkö huomenna? Joo, mä menen huomenna. Okei, joo. Joo. Mun pitää mun tautuu mennä huomenna, koska tänä viikkona on mun arviointi nautopäivä. Jännittääkö? Joo. Joo. Ja sitten siellä on nautopäivä laksut. Mun pitää kirjoittaa. Joo, on tehtäviä myöskin. Joo, no Joo. onnea. Kiitos. Ja. Joo, toivottavasti menee kaikki hyvin. Kyllä varmasti. Joo. Joo, hei, mä laitoin nyt tähän myöskin tekstityksen. Se ei tee 100% hyvää, mutta älä välitä siitä. Se voi ehkä auttaa, niin mä en kirjoita niin paljon, mä juttelen enemmän teidän kanssa. Ja puhutaan tänään terveys- ja hyvinvointiteema vielä.
Mä vähän mietin, että pitäisikö ottaa jo jouluteema, mutta meillä tulee aika monta jouluhommaa tulee tuossa vielä tässä kuussa, että jos tulette muille oppitunneille, niin Ksenian ja Darian kanssa pääsette jouluteemoista juttelemaan, niin otetaan vielä yksi teema, joka ei ole ihan kokonaan ainakaan joulua. Kyllä se vähän liittyy jouluun. Meillä on joulu on valonjuhla, niin se vähän siihen liittyy, mutta puhutaan valon merkityksestä elämässä. Ja tässä on lämmittelykysymyksiä, niin ehkä vaikka Elham, sä voisit sanoa, että ootko sä erilainen ihminen kesällä ja talvella? Joo, mä voisin sanoa. Mä luulen, että joo, olen erilainen ihminen kesällä ja talvella. Joo, miten sä oot erilainen? Mä luulen, että olen paljon väsynyt talvella, koska se, ei ole paljon valoa. Joo. Ja vähän depressio. Joo, joo, Joo. eli masennus. Joo. Masenta. Voi sanoa, että mua Masennus. masentaa talvella. Joo, mua Ja se on aika masentaa. tavallista. Okei, okay, joo. Ja minulla on paljon energiaa, kun on kesää. Ja joo, haluaisin mennä ulkoilulle. Joo, kun on kesä, mutta talvella mulla ei ole paljon energiaa. Joo. Mieluummin käpertyy sinne lämpimään sisälle. Joo. Kyllä. Okei, hyvä. Kiitos. No, Nori, mä kysyn sulta, että vaikuttaako talven pimeys suhun jollakin tavalla? Joo, vähän. Voi vaikuttaa minua talven pimeys esimerkiksi, jos minä ajan autoa ja se on vähän vaikea näyttää. Ja koska yleensä ihmiset vaatteet ovat myös tummat Joo. vaatteet, joo. Joo, mikä se on se semmoinen, mitä olisi hyvä käyttää? Heistin. Joo. Joo, mutta joku ihmiset eivät kautta sen. Tunnen heti piston sydämessä, niin minulla ei heijasteta, on, mutta joo. pitäisi hommata heijastin. Onneksi lapset vaatet yleensä heijaiset mukaan. Joo. Joo. Lasten vaatteissa ja usein kengissä ja Yeah. kasseissa on usein heijastin valmiina. Entäs Maira, vaikuttaako pimeys sinuun jollakin tavalla? Joo, kyllä. Se vaikuttaa, että talvella, no kuten toinen oppilas mainitsi, että talvella että olen väsyneempi ja mulla on vähemmän energiaa. Ja tietenkin se masentaa tosi paljon. Niin, ja sit olen huomannut sen asian, että jos en ottaa D-vitamiinia talvella, että sitten jossain vaiheessa se energia loppuu ja olen uupunut ja väsynyt. Joo. Sekä fyysisesti että henkisesti. Joo, eli se vaikuttaa monella tavalla. Joo. Osaatko sä sanoa, että oletko sä kesäihminen tai kevätihminen tai talviihminen tai syksyihminen? Mikä on sun suosikki vuoden aika?
No itse olen lämpimästä maasta kotoisin, joten olen kesäihminen. Eli kesällä mulla on enemmän energiaa ja jaksan olla ulkona ja jaksan tehdä monia asioita päivässä. Mutta talvella jaksan korkeintaan tehdä yksi tai kaksi asiaa Täytyy päivässä, ei organisoida enempää. päivät vähän sillä tavalla, joo. Joo. Just Joo. varmasti, jos sä olet lapsuudessa tottunut isompaan valon määrään, niin ihan varmasti se vaikuttaa, että se täytyy sitten vaan käyttää erilaisia keinoja. Tänään puhutaan myös lampuista, niin katsotaan, mitä mieltä Joo. olette niistä. Hyvä, Joo. joo, kiitos. Entäs Remia, onko... No Intiassa on varmaan, onko siellä enemmän valoa? Onko siellä niin kuin sama määrä valoa päivällä ja yöllä? Kuinka pitkä päivä Intiassa on? Intiassa talvi ei ole pitkä, mutta meillä on kuusi, no, 3 kuukautta talvi. On, talvella on vähän pimeä. Ja talvi on talvi on ei ole hyvä mulle, koska koska valossa antaa energiaa ihmiselle. Mutta Intiassa se ei ole kuin se kova talvi kuin Suomessa. Joo, voi sanoa, että Intiassa ei ole yhtä kova talvi. Mutta siellä on kuitenkin vuoristoa, niin varmaan vuorilla voi olla aika kylmä ja lunta myös. Ei. Eikö? Joo. Okei, joo. Kyllä, se oli hauska. Mä olin viime vuonna helmikuussa Pakistanissa ja kun siellä oli minun mielestä täysin kesä, koska siellä oli siis talvi tietenkin silloin ja minä ajattelin, koska oli plus 30 astetta, se tuntui minusta ihan kesältä. Se tuntui tosi oudolta, kun ilta pimeni tosi aikaisin, koska Suomessa on tottunut siihen, että kun on kesä, niin ei tule yö. Mutta siellä tuli tosi aikaisin pimeä, niin se oli, mitä tapahtuu? Miksi? Miksi? Joku sammutti valot. Joo. Okei, okay, entäs Mila, tiedätkö, mikä päivä on ensi viikon, ei tämän viikon, mutta ensi viikon perjantaina 22.12. Millainen päivä? Ei, onko talvia? Talvia. En tiedä. Minulla ei ole idea. Joo, sen päivän nimi on talvipäivän seisaus. Ah, okei, okay. Talvipäivän seisaus. Okay. Joo, mitä se tarkoittaa? Mä voin sanoa jotain. Sano. Joo. Auta Elham. Joo, se on vuoden, mitä se on, pimein, joo, pimein yö. Ah, okei. Okay. Joo, ja se on myös pidempi muiden päivästä. Joo. Joo. Onko se englanniksi? Anteeksi? Onko se englanniksi in solar eclipse or something like taitaa that? Taitaa olla, joo. Joo, yeah, solar eclipse, okei. Okay. Onko? Joo. Se on, joo. Eli silloin on maksimi pitkä pimeä aika. Joo. Ah, okei. Okay. Joo. Tosi ja, pimeä. Ja me juhlaan tänä päivänä Iranissa. Mikä juhla siellä on? Se on
Yelda. Yelda. Şabe Yelda. Setar koyta Maksimi, Titus. Okei, joo. Ja se on juhannuksen vastapäätä. Joo. Joo. Joo, eli se on niin kuin vastapäätä juhannusta, ja sehän Joo. on niin, että juhannus, siinä on kesäpäivän seisaus, on, se ei ole aina ihan juhannuspäivän kanssa samaan aikaan, mutta noin 21. 22. niin se on Joo. vastapäätä, kyllä. Juhannusta, joo. Joo. Onko se niin kuin valon juhla vai pimeyden juhla? Mitä, mikä siinä on se? Se on pimeyden juhla ja se Okei. tarkoittaa, että me ollaan yhdessä 1 minuutti pidempi yhdessä ja me jutellaan ja syödään paljon makoita. Aha. Joo. Ja sitten, joo. Mä voidaan laittaa linkki chatissa. Laita linkki, mä voisin Joo. mielelläni katsoa ja muutkin ehkä ovat kiinnostuneita, niin laita linkki, kiitos. Joo. Joo. Se oli taas, aina tulee sellaisia juhlia, vaikka mäkin olen 30 vuotta opettanut eri ryhmiä ja kuullut monia tarinoita, mutta en ainakaan muista, että olisin kuullut tästä juhlasta. Kiitos, kun kerroit. Joo, no sitten viimeinen kysymys. Tämä on ehkä kaikille. Kun on pimeää ja on talvi, niin miten sä selviät? Miten sä selviät siitä? Onko sulla jotain tips and tricks, jotakin ideoita, miten pimeästä kaudesta selviää? Onko Milalla vinkkejä? Mitä voi tehdä? Tai kuka vaan, kenelle tulee mieleen jotakin. Pimiästä, mikä selviät? Niin, how you survive? Miten sä selviät pimeästä ajasta? Mitä sä teet? Nukutko paljon? Se on isi mitään minulle, se on okko mulle, koska se on hyvä nukata. Totta, joo. Joo. Kesällä on Koska, vaikea nukkua hyvin. joo, koska kun mä olin, kun mä asun Suomessa 12 vuotta, minusta se on, se ole, olin jo tottunut siihen. Joo. Joo. Siksi se on isimmitän kuin pemiä tai kisällä. Se on ok mulle. Joo. Ja sitten mä ajattelen, että mä laitan aivolle, että se on, it will pass. Joo. It Joo. will pass. Ja sitten mä haluan, mä sanoin mun kaverille, että kun satalunta, mä haluan, että paljon satalunta paljon, ja siis se on loppu heitti. Joo, mulla on positiivinen ajatuksia. Joo. Joo, joo. Mulla Joo. oli, nyt mulla ei ole, mutta mulla oli aikaisemmin hevosia. Ja hevosten kanssa pitää joka päivä normaalisti mennä esimerkiksi metsään tai johonkin. Ja silloin kun oli pimeä aika, niin sitten kun tuli lunta, niin se oli Joo. kuin lamput olisivat metsässä. Ja sitten Joo. oli kiva mennä, kun se lumi Joo. valaisee myös, että sekin menee ohi jossain vaiheessa. Joo. Se on, millä menee ohi, se on niin kuin, it will pass, se Joo, menee ohi. mini. Okei, se mini. Joo, se menee ohi. Hyvä. Okei. Joo. Kiitos, mä laitan Minä tämän. ei ole, minulla ei ole stressiä. Joo. En halua. Joo, sä olet tottunut jo, ja se on
Niin, se, niin se, se varmaan auttaa myös. Se on ihan hyvä vinkki, että ajattele positiivisesti siitä. Niin. Tehdään pienet dialogit. Katsotaan, teitä on nyt. Otetaan pari vaikka sillä tavalla, että olisiko Remia ja Nori. Pieni, pieni, mini dialogi. Oho, taas tuli palloja. Pieni, mini dialogi. Saatte valita aiheen A, B tai C. Ja vähän ystävät keskustelevat nyt. Ette tunne ehkä toisianne, niin ei haittaa, mutta valitkaa tästä A, B tai C. Ja ihan vähän keskustelkaa. Pieni juttelu. Aurinkolöymistä. Sopiiko Remialle loma joo. Auringossa? Aurinkolöymistä. Onko se summer holiday in the sunny holiday. places? Joo. Joo, se voi olla, että se ei Intiassa ole niin tärkeä kuin Suomessa, mutta Suomessa tosi monet ihmiset menevät esimerkiksi Espanjaan talvella, kun siellä on aurinko, niin siksi puhutaan aurinkolomista. Mutta nyt Maria on hiljaa, olkaa hyvä. Hei. Tänään on hyvä aurinkopaista. Mitä sinä ajattelet? Onko sinulle suunnittelen mennä aurinkoilemaan? Joo, mä suunnittelen, että voimme matkustaa Filipiineille kesäloma perheen kanssa, koska lapset ovat myös, heillä on koululoma. Onko Filipiineillä kesäloma? Kuinka juhlat kesäloma in Filippiineillä? Yleensä se on sama kuin Suomessa 2 kuukautta. Mutta asteita siellä on paljon kuin Suomessa. Oh. Sitten on hyvä, koska minä myös suunnittelen mennä aurinkoslomalla. Mä myös mennä sinun kanssa. Minun lapset ovat tosi mielenkiintoisia mennään Filippiineille. Hyvä juttu, joo. Että sinä haluat. Joo. Miten sinä, miten sä menen? Milloin? Toivottavasti voimme matkustaa kesäkuun lopussa. Ja joo. Sitten tulemme takaisin Suomeen elokuuta. Oh, se on wow. Hyvä. Pitkä loma. Kiitos. Toivottavasti. Tämä riittää. Joo. Kiitos paljon, Nori ja Remia. Sitten otetaan seuraava mikrominidialogi. Ehkä Elham ja Maira. Saatte taas valita. Voi olla sama teema tai voi olla toinen. Joo. Okei. Minkä valitsette?
Entä kirkas valolampuista? Sopiiko Maira? Joo, sopii. Okei. Okay. Hyvä. Okei. Maira, käytätkö kirkas valolampuista, kun on pimeää? No, meillä oli kirkas valolampu, mutta se meni rikki ja emme ole ostaneet uuden. Tai emme ole ostaneet uuden, mutta se auttaa tosi paljon, koska se jotenkin antaa energiaa ja piristää mieltä. Onko sinulla kirkas valolampu? Joo, mulla on kirkas valolampu, mutta se ei toimi minulle. Nyt se on 3 vuotta, että minä en käytä kirkas valolampua, koska kun olin käytynyt kirkasvalolampua, kun se aloittaa valoa ja sitten myös soittaa, mä olin se häiritsee minua ja sitten ja sitten minä what's it, turn it off. No, laitoin sen pois päältä. Okei, okay, joo. Ja sitten minä laitoin sen pois päältä ja jatkaa nukkumaan. Hyvä, Joo, kiitos. Hyvä. Tämä riittää tähän kohtaan. Joo, niin sulla oli siis sellainen, että se oli niinku tavallaan, että se antoi valoa, että sä heräisit paremmin, niinkö? Joo. Sitten siinä oli se kello. Okei, okay, joo. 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 Kiva variaatio. Joo. Hyvä, kiitoksia. No nyt on Mila vielä. Milalle tulisi yksi dialogi. Kuka haluaa puhua toisen kerran? Mila, sä saat valita teeman ja katsotaan, kuka sitten tulee sun juttu pariksi. Mistä Mila haluat puhua? Okei, okay, joo. Nyt onko peimeiden hyvä kuulijat? Niin, se ehkä sopii sulle hyvin, kun sä sanoit, että sä olet tottunut siihen. Eli mitä hyvää on pimeässä ajassa tai pimeydessä? Kuka puhuu Milan kanssa tästä teemasta? Voin. Nori, joo. Mä just meinasin sanoa, että onko Nori. Joo, vaan. Olkaa hyvä. Joo. Mitä sinä ajattelet, että pimeyden hyvät puolet, koska Suomessa on paljon pimeä päivä? Mä ajattelen, että hyvä mulle, koska kun mä nyt koin, se on parempi kuin makuuhuone on pimeä. Ja mutta kun puhutaan ulkona, se oli hyvä, koska se on vaikea kaavileen tai vaikea näkö ihmisiä. Ja se on vähän varrinen. Ja
Joo. Joo. Mutta pimmiässä ei ole niin vaikuttaa mulle. Joo. Okei, Entä, osui sitten joo. kaksi. Joo, Joo. haluatko vielä Mila kommentoida? Joo, entä sinä? Minulle, että hyvät puolet, jossa kaikki päivä on pimeä, että voi nähdä valo, ei paljasta, että voit katsoa arvosta esimerkiksi tähtiä. Joo. Joo. Ja sitten myös, jos sinä haluat pimeä, voit rentoutua paljon aikaa. Joo. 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 Koska kun ulkona on tosi kirkas, silloin se on sillä on vaikuttaa mulle. Mulla on pääkipiä. Oho, okei. Joo. Joo. Se alkanut, kun mä asun, mä muutin Suomessa. Joo. Ehkä se valon laatu on jotenkin erilainen. Se on. Esimerkiksi Helsingissä kaupungissa on Joo. erilaisia Joo. valoja. Esimerkiksi nyt joulussa Joo. kaikki on ihana. On Joo. kauniita erilaisia valoja. Joo. Joo. Toi on muuten, toi päänsärky on kyllä sellainen, että sitä kärsii aika moni, että se on Joo. en. Siksi mulla on Mm. aina, kun kesällä mulla on aina aurinkolasit ja mulla on probleema, kun nukumaan minä, se on vaikuttaa mulle nukahda. Onko Joo. nukahda? Joo, se vaikuttaa siihen, miten mä nukahdan, tai Joo. se vaikuttaa nukahtamiseen. Nukahtamisen. Joo. Hyvä. Kiitos dialogeista. Nyt meillä on muutama tilanne tästä. Ehkä jokainen voi ottaa yhden tilanteen ja ei haittaa, voi olla sama tilanne kaverin kanssa. Eli valitse siitä sellainen tilanne, josta haluat puhua. Semmoinen lyhyt, ehkä 30 sekunnin repliikki riittää tässä tehtävässä. Eli tässä tehtävässä harjoitellaan nopeata reagointia. Eli katso tämä situaatio ja mitä sinä puhut. Ehkä olisiko Remia, ehditkö jo katsoa? Voit ihan rauhassa katsoa, jos et ehtinyt vielä lukea, että mikä voisi olla. Mikä numero on sinun? Numero 6. Ostat vitamiinia, koska aurinkovaloja on liian vähän. Joo. Nyt sä olet ehkä apteekissa. Mä olen farmaseutti ja sä puhut minulle. Mitä sanot? Moi. Moi. Voitko kertoa minulle, milloin lääkettä on, milloin vitamiinia on hyvä minulle, koska minulla on tosi selkä ja jalka kipiä. Se alkoi kun talvi talvin talvin kukaudessa. Minä ajattelen, että minulla on vitamiin D deficiency. Puute. Puute. Minkälainen vitamiin D-merkki on hyvä
onko sinulle hyvä vitamiin D-merkkiä? Onko se tärkeää mennä lääkäri? Voitko auttaa minua? Joo. Tosi hyvä, kiitoksia. Ja joo, toi on niinku puute on lack ja sitten tarve on, että sä tarvitset sitä, että sä voit käyttää on D-vitamiinin puute tai sitten sä tarvitset D-vitamiinia. Molemmat sopii. Joo, hyvä, kiitos. No sit ehkä, oisko Elham? Joo. Mikä numero? Numero eikä kolme. Okay. Joo. Hei. Minä olen väsynyt koko ajan, kun on pimeää. Ja haluaisin kysyä, että miten voin saada energiaa ja tehdä paljon töitä ja myös haluaisin mennä ulkoilulle, mutta en tiedä, miten voin saada energiaa, koska mä tunnen väsynyt, kun on pimeää. Mä kirjoitan tähän, että mä tunnen itseni väsyneeksi, tai voi sanoa myös, että mä tunnen väsymystä. Onko se helpompi tapa sanoa? Joo. Joo. Joo, on. Hyvä. Okei. Kiitos. Joo, kiitos. Ja Maira. Okei. Mikä on sun numero? Nelonen. Et voi nukkua hyvin, kun on liian valoisaa. Kyllä. No, kesällä mulla... anteeksi, mä aloitan uudestaan. Joo, joo. Joo, en ole suunnitellut mitään, eikä ole enää eikä ajatellut, mitä tarvikaan, se on ihan. Voi hyvin aloittaa alusta. Joo, joo. Mun ongelma kesällä on se, että en pysty nukkumaan hyvin, koska on liian valoisaa. Siksi kävin kaupassa ja ostin pimeysverhot, jotka ovat auttaneet mua nukkumaan paremmin myös yöllä, vaikka on ulkona valoissa. Riittääkö se? Kerro mulle, minkälaiset pimeysverhot. Mulla on ihan sama. Mulla on täällä tosi isot ikkunat. Ja kesällä oli ihan hirmu vaikea nukkua. Niin minkälaiset pimeysverhot sulla on? Onko sulla sellaiset totaali... Ihan tavalliset tummat, Joo. Harmat Joo. verhot. Joo. Onko ne myös sellaiset, että jos on kylmä sää, niin ne eristää? Että ne niin kun, tai sitten jos aurinko paistaa liikaa, niin pitääkö se sen kuuman ilman ulkona? Joo, kyllä. Niin ainakin olen sen huomannut, että kesällä, jos pidetään, kun pidetään verhot kiinni, että sit huone pysyy viileänä ja sit talvella, sit jos verhotkin ovat kiinni, sit se ei ole niin kylmää sisällä. Mä luulen, että ne verhot auta. Joo, no niin, ne on tosi hyvät verhot sitten. Joo, niitä oli tosi iso valikoima. Mä en koskaan tilannut, mutta mä katselin, mä googlaisin joka päivä, kun mä en koskaan nukkunut, niin mikä on hyvä. Joo, ne auttaa. Hyvä tietää. Kiitos. Kukas on seuraava? Onko Mila tai Nori?
Mila ehkä on seuraava. Joo. Eikä on kaksi. Joo, mä haluan varata. Kysyn Jukon. Mänsästä. Joo, eli On. haluat informaatiota, millainen sää Joo. on. Joo. Mä olen Ja hei. matkatoimiston virka, joo. Joo. Ei haluan varata lomamatkaa Miamiin. Mä haluan kysyä, onko se ole tarjouslippua ja mikä saa seillä on ensi kuussa. Joo, Joo. ja joo, ja mä haluan, kun se oli mahdollisuus, voiko lähettää viesti mulle, kun siellä on tarjouslippua, koska perheeni lähti mukani. Joo, ja vielä kysymys, onko aamiaisiin on kuulu? Sisältyykö? Sisältuuko jo aamiaisiin, breakfast? Joo. Sisältuuko? Joo. Joo, sisältyykö aamia, niin mä laitan sen vähän tuohon Ai. alemmas, niin näkyy ainakin toi, että sisältyykö aamiainen siihen lipun hintaan. Hyvä. Joo. Joo, kiitos. Ja Vielä. mä haluan, että mun huoni ja on merin ikkunassa tai verissä. Joo, merelle voi sanoa. Merelle, joo, Joo. merelle. Joo. Joo, ja nyt kun puhutaan auringosta, niin se voi olla se, haluatko sä etelään, itään, länteen. Että haluatko sä, että kun aurinko nousee, vai haluatko sä, kun aurinko laskee? Aurinko nousee. Joo, vaikka auringon nousun Nous, puolelle. nous, joo. Ja sit, ja mä voin mä voin nauta näin merelle, kun mä nousin sangossa. Joo. Joo. Hyvä. Noin, ei meinaa enää löytää kirjaimia täältä, kun silmät harittaa. Kiitoksia. No sitten vielä Nori Kiitos. taitaa olla. Yksi. Okei. Okay. Elektroniikkakauppa, ole hyvä. Moi, haluaisin ostaa kirkasvalolampun. Voisitko ehdottaa tuotet, joka voin säästää sakkoa sama aika? Ja sitten, kun teillä myös kirkasvalolampun herätyskellon on mukana. Jossa on myös herätyskello. Kyllä se voi olla mukanakin, mutta mä vaihdan tuohon, jos teillä on kirkasvalolampu, jossa on myös herätyskello mukana, niin haluat sellaisen. Mä ehkä lisäisin tähän, että niin kun sellainen, niin olisiko kiinnostaa mua ehkä eniten. Joo, kyllä, hyvä. Eli jos teillä on sellainen kirkasvalolamppu, jossa on myös herätyskello mukana, sellainen kiinnostaa mua eniten.
Joo. Se voisi olla hyvä joululahja-idea. Myös. Opettaja, mulla on kysymys. Tämä kirkas lampu sillä on, kun ihmiset kautta kun talvilla. Tai Joo. kun... Joo, joo. Ah, joo. Joo. Meidän ja kuten sillä on tosi, ei tosi, mutta se on melko uusi kirkas lampu. Mutta minä en halua. Se on, se vai, asuttaa mulle. Joo. Häikäisee ehkä silmiä ainakin. Se on tosi voimakas se valo. Joo, mun mieheni tukkaa, min halu, min tukkaa, tukkasi, mutta mä laitan aina kiinni, koska se on arsottaa mua. Joo, ei se kaikille sovi. Mulla oli joskus Joo. vanha työpaikka, missä kaikille ostettiin, tai siellä oli, meillä oli monta työpöytää, varmaan 10 opettajaa oli siellä vierekkäin, niin meille ostettiin jokaiselle pöydälle yksi kirkas valolamppu. Ja se, mä en muista, käytimmekö niitä sitten kauan aikaa, mutta ainakin yhtenä talvena käytimme niitä kaikki. Joo, toiset tykkää, toiset ei. Nyt meillä on aikaa vielä yhteen tehtävään ja mulla on taas tässä on tällaisia kertomisen tehtäviä. Elämäni valo, valon merkitys elämässä. Näin, millaisia lamppuja sulla on kotona tai onko sulla joku lempilamppu. Ja sitten voit kertoa myös, että miten sä piristät itseäsi tai ystävääsi pimeään aikaan. Nämä on ihan vaan kertomisia. Ja sitten täällä on paljon mielipiteitä, jos tuosta kertomisen tehtävästä ei löydy sulle hyvää, niin sit voi kertoa myös mielipiteen esimerkiksi jouluvaloista, että tykkäätkö sä sellaisista amerikkalaistyylisistä tosi värikkäistä valoista vai tykkäätkö sä sellaisista yksinkertaisista suomalaisista valkoisista valoista vai vanhanaikaisista lampuista tai täällä on, voi kertoa mielipiteitä omista lampuista ja oman kaupungin jouluvaloista tai sitten täällä on, onko luonnon valo hyvä vai onko, jos sä esimerkiksi otat valokuvia, niin onko joku studiovalo parempi kuin luonnon valo. Tässä on paljon, älä lue niitä kaikkia, että me voidaan lähteä liikkeelle tästä. Ja jos tässä ei löydy sulle sopivaa, niin sit voidaan hypätä ja katsoa sulle sopiva tuolta mielipiteestä. Mutta voit miettiä hetken aikaa ja kun sulle löytyy sopiva, niin voit aloittaa. Mä voin aloittaa. Joo, hienoa. Joo, se Minkäs? näin valaisen kotini. Joo. Joo, koska kun se on pimeä, mä tunnen väsynyt. Mä aloitan valaisen mun kotoni, kun se ei ole pimeä paljon vielä. Esimerkiksi mä aloitin valaisia kotoni lokakuussa. Ja laitoin paljon valaisia terassille. Ja myös nyt meillä on myös joulukuusi terassilla. Ja sieltä on myös paljon valaisia. Ja se on tosi hyvä ja tärkeää olla paljon valaisia. Ja myös, koska mulla on kissa kotona, mä laitan älykäs kyyntilät.
Joo, sähkökynttilät. Joo. No minusta ne ovat hyvää valaisia kotia. Onko ne, mitä sulla on terassilla, ne sähkökynttilät, niin onko niissä se semmoinen liiketunnistin, että kun kissa liikkuu, niin sitten valo syttyy? Ei. Joo. Ei. Joo, eli ne on sähkökynttilöitä, Sähkö, joo, joo. ne ovat myös sähkö. Joo. Kynttilät ja valot luovat tunnelmaa. Mä kirjoitan sen kokonaan. Kiitos. Joo, Kiitos, Ella. kiitos. Joo, hyvä. Kuka on seuraava? Ehditkö ajatella jo? Voinko minä Oinko? kertoa? Ah, ole hyvä. Otetaan Remia ensin ja Maira sen, sitten Remian jälkeen. Eli Remia, Joo. ole hyvä. Minulle sopii Joo. näin tämän itseäni. Joo, ootas mä laitan tuohon freimin, niin sitten. Joo. Minusta ihmiset voivat saada energiaa enkeenistä eri toimisesta ja juhteisoissa, kun on pimeä. Ensimmäiseksi voimme mennä ystävän kanssa ulkona ja juomme juhla pimiä päivää heidän kanssa. Myös voimme syö herkullisia ruokaa ja sitten ja juhlat juhla pimeä päivää hyvin ja nautti pimeä päivää Joo. hyvin. Joo, voi juhlat piristävät ihan varmasti monia ihmisiä. Voi, mä kirjoitan tähän näin, että voi juhlia pimeänä päivänä ja nauttia pimeydestä. Minä en tiedä vielä, miten pimeä päivä vaikuttaa ihmiselle, koska minä tiedän lukijaa, koska minä en vielä Suomessa. Joo, kyllä, mutta se on, mä luulen, että jos tulee Suomeen tällä tavalla syksyllä, niin se voi olla vähän shokki, koska tämä on pimeä ja kylmä, mutta sitten jos tulee kesällä, niin on ehkä helpompi tulla ja sitten voi niinku päivä päivältä tottua siihen, että tämä on ehkä tämä syksy, joulukuu voi olla ehkä aika, en tiedä, te tiedätte paremmin, mutta voisin kuvitella. Oliko teillä ensimmäinen syksy Suomessa? Niin oliko vaikea? I'm expecting next year, early the next year. Ehkä ensi vuonna, kyllä. Joo. Joo, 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 katsotaan sitten. joo. Hyvä, kiitos. Kiitos Remia ja sitten Maira. Mä ajattelin puhua samasta Joo, se sopii ihan hyvin. aiheesta. Joo. Joo. Ole hyvä. No, kun tulee syksy ja yleensä se alkaa jo lokakuussa, kun
tunnen olevani väsynyt ja tietenkin minulla on vähemmän energiaa. Ja joskus voi tulla välillä negatiivisia ajatuksia, mutta silloin yritän miettiä positiivisesti ja mieti siitä, mitä mä voisin tehdä talven aikana, ja tehdä semmoisia asioita, joista voisin saada iloa ja energiaa. Esimerkiksi talvella käy enemmän saunassa, koska kesällä on kuumaa ja silloin ei teke mieli käydä saunassa. Niin, mutta talvella on mukavampi mennä saunaan. Sitten myös yritän tehdä enemmän liikuntaa. Joskus menen kuntosalille, mutta joskus, jos en sinne pääsen, sitten yritän treenata kotona. Tehdään jotain liikuntaa kotona. Sitten myös on tosi tärkeää myös viettää aikaa ystävien kanssa, joten yritän sitten tehdä heidän kanssa järjestelyjä, että pääsemme kahville tai lenkille esimerkiksi. Ja sitten myös voi olla, että no, työkin antaa iloa, joten jollain tavalla, vaikka sekin väsyttää. Mutta tein mielelläni myös töitä, että mieluummin olen töissä kuin kotona, jos. Niin. Työ antaa iloa, tai se on ehkä, käytätkö semmoista sanaa, työ antaa mielihyvää? Kyllä, joo. Joo, että se on ehkä niin kuin semmoinen, mikä sopii hyvin työn kanssa. Että se on, jos tykkää työstä, on motivoitunut työhön, niin varmasti se tuo myöskin iloa ja valoa ja voimaa. Kyllä, näin se on. Joo, okei, hyvä, kiitos. No sitten, kukas on seuraava? Elham. Nori. No joo. Mila. Joo, mä yritän valon merkitys olemassa. Joo, hyvä. Merkitys, kun sikä tarkoittaa meaning okay. Ja importance or thing. Joo, voi sanoa myöskin. Se olisi sitten valon tärkeys elämässä olisi importance. Joo, kyllä on. Joo, se on tärkeää. Joo, valon on se on se merkitys ilmassa, koska kun ilma ei ole valon tai ei kirkkaa semmoinen kuin kukulot, like dead life. Mikä? Like a dead life, yeah. Kuulot. Kuulo? Kuulot, like jos kun elämä ei ole valo, semmoinen kuin, it's like a dead life. Joo. Joo. Se on kuin kuollutta elämää, joo. Joo, kuollutta ja kuollutta elämä. Yes, ja kun ilma on paljon valoa, se on paljon hope. Paljon toivoa, joo. Ja toivea ja ajatuksia on positiivinen ja iloinen. Ja kaikki on sisältö. Joo. Ja kaikessa siksi, on siis. Joo, kaikessa on sisältö. Ja siksi valo on merkitys ilmassa. Tai voi sanoa, että se on valon se on. Elämässä. Joo, kiitos.
Meillä alkaa aika loppua, mutta vielä nyt en ole ihan varma, kuka vielä ei sanonut tähän mitään. Niin ehkä voitte täydentää tätä. Oliko se Elham ja Nori? Mä en ole ihan varma. Sanoitteko te? Kuiten. Joo, ole hyvä. Jeni. Joo. Joo, mä olen kertonut. Sä kerroit jo. No niin, joo. Eli sitten on vaan Nori enää, niin jos joo. Nori kommentoit elämäni, vielä. Elämäni valo on minun lapseni. He antavat merkitys minun elämässä. He ovat minun inspiraatiota herättää joka päivä. Ihana. Joo. Oliko? Sopii. No niin, ihana. Joo, tosi, tosi kauniisti sanottu. Ja mä vähän vielä muokkasin tuota, että he ovat minun inspiraationi herätä jokaiseen ja laitetaan sitten vielä yksi ännä perään, herätä jokaiseen päivään. Joo, tosi ihana ja mä ajattelen, että aika moni vanhempi yhtyy sun ajatuksiin. Joo, hyvä. Kiitoksia. Te toitte myös paljon valoa minun päivään tänään. Oli tosi kiva jutella teidän kanssa ja nyt. Minä myös. Kiitos paljon opettaja kaikkea. Joo, joo. Nähdään. Kiitos tosi paljon. Hyvä. Hyvä. Kiitos ilta. Kaikille. Kiitos paljon ja oikein hyvää yötä. Nukkukaa hyvin pimeydessä. Joo, kiitos. Nähkää valoisia kiitos. Unia. Kiitos Hei kaikille. Hei. Kiitos. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.